Tervehdys arvoisat katsojat. Meikäläiset olette tämmöisen sähkönsäästöprojektin ja katsotaan mitä vaikutus sillä on sähkölaskuun. Niin tulostin tuolta netistä tuntikohtaisen, mitä maksaa sähkö. Ja mehän ollaan tuntikohtaisessa velotuksessa, niin tähän tulostin ja pistin vihreällä Suomin. Ja sitten punaisella noin kalliittajat, eli 6 ja 10 välissä on kallista käyttää sähköä, kun toi teollisuus pörähtää käyntiin ja muuta. Ja sitten 10 jälkeen, tuossa on OK laitettu, niin siinä on halvempaa esimerkiksi kokkailut tehdä ja pyykit pestä ja niin edespäin. Ja sitten taas 4 jälkeen kallistuu selvästi. Eli 4 ja 7 välillä ei kannata pestä pyykkiä eikä astioita. Eikä oikeastaan mitään muutakaan sellaista. Tuossa aikaisemmin, jos on paikalla, niin tehtyy noin muut ja sitten myöhemmin. Eli sitten 7 jälkeen taas halpenee. Eli puhelimetkin latinkiin vasta 8 jälkeen. Niin se on huomattavasti edullisempaa. Ja sauna päälle 8-9 maissa, niin se on edullisempaa. Tuossa tietysti olisi hyvä aika lataa puhelin 10 jälkeen, jos sattuu olemaan hereillä. Mutta joo, tämmöistä pikkusäästöä. Telkkari ei ole päällä kuin silloin, kun tulee ohjelma, mitä katsotaan. Ja hellalla paistetaan jälkilämmöllä, vedetään aika isot osat. Ja mikrosta luovuttiin. Ja tämmöistä pientä säästötalkoota. Saa nähdä, mitä vaikutus vuositasolla. Huomasin jo, että käyttömäärä on pudonnut ja nyt siitä on sitten otettu vielä tämä ajastetut käytöt käyttöön. Katsotaan, mikä vaikutus sillä on. Uskon, että on. Että toi sähkösopimus on spot-sähköön perustuva, niin, eli siis pörssisähköön, niin silloin nämä ajat on hyvin tärkeitä. Että katsoo, milloin käyttää mitäkin, niin pystyy pienillä arjen toimilla säästämään. Että tämmöistä sähkön säästelyä.